Heippa! Okei, mä oon talviajokoulussa Tahkolla, eli BMW Winter Driving Experiencessa, ja voitte kuvitella, että kun pistetään läjä eri lajien moottoriurheilijoita samaan paikkaan, niin sit saattaa tulla semmosia loistavia ideoita, ja yksi näistä meidän loistavista ideoista nyt oli se, että mä menen ajamaan rallia, ja mä teen tämän mun rallidebyytin tuolla Joensuun SM-rallissa, ja siihen on nyt sitten pikkusen yli viikko tällä hetkellä aikaa, ja tästä jutusta, miten tää lähti käyntiin ja miten mä oon nyt valmistautumassa tähän elämäni ensimmäiseen ralliin, niin siitä mä kerron lisää tällä videolla. Okei, no idea siihen, että mä lähden ajamaan rallia, tuli vähän sellainen niinku puoliheittona, kun me oltiin menossa hakea asiakkaita lentokentältä ja mä ajoin ja pääkouluttaja istui vieressä ja se sitten yhtäkkiä vaan vähän heitti, että sun pitäisi käydä joskus ajaa joku ralli. Ja sitten siitä oikeastaan se homma vähän niin kuin lähti ja täällä talviajokoulussa toinen naiskouluttaja, mun hyvä ystävä Reeta Hämäläinen on kokenut rallikartturi ja sitten tietysti mä heti ajattelin, että okei, mä haluan ajaa niin, että Reeta on mun kartturi ja että mä haluan mennä sen kanssa pitää hauskaa. Tämä idea lähti varsinaisesti niinku tulille sunnuntaina ja seuraavana päivänä eli maanantaina päättyi ilmoittautuminen tonne Itäralliin eli Joensuun SM-ralliin ja sitten me päätettiin, että okei, että nyt niinku ryhdytään toimeen ja hoidetaan asiat niin, että me voidaan heti seuraavana päivänä ilmoittautua, joten sitten siinä vuorokauden aikana me hommattiin auto, joka on Armisen Teemulta sellainen V1600 Clio ja tässä nyt on, niin kuin te voitte ehkä arvata, että muutama sellainen pikku juttu, koska mä en ensinnäkään tiedä, miten etuvetosta autoa ajetaan. Mä en osaa ajaa rallia, mä en tiedä edes, mitä siellä kuuluu tehdä. Mun pitäisi ajaa nuotista ja muutamia muita tällaisia jänniä juttuja. Mutta niin kuin, jos tällainen mahdollisuus tulee, niin totta kai mä meen ajamaan. Ja se, että mä voin ajaa niin, että mun hyvä ystävä on mun kartturina ja me voidaan mennä sinne pitää hauskaa, niin siis ihan ehdottomastihan mä käytän tämän tilaisuuden hyväkseni. Tänään meillä oli ekat nuottitreenit. Mä oon nyt siis ihan niinku alkanut opiskelemaan rallin sääntöjä ja tosiaan mun pitää suorittaa tää rallitutkinto ja lisenssi on hankittu ja on ilmoittauduttu ja niin edelleen, mutta tällä hetkellä siihen ralliin on nyt sitten niinku puolitoista viikkoa ja puolestoista viikossa mun täytyy nyt opetella tää nuottihomma ja sitten yleensäkin, että mitä siellä on, niin kuin, on tarkoitus tehdä. Sen mä ymmärrän, että on tarkoitus ajaa mahdollisimman kovaa ne EK:t. Tänään oli eka treenit. Me aloitettiin vähän niin kuin tällaisella kaaviolla. Tää vielä oli mun mielestä aika, niin kuin tämän mä pystyin sisäistämään, mutta sit niin kuin, kun ne alkoi mennä vähän niin kuin sillai, en mä tiedä. Mitä voi tietenkään niin kuin Apeksi on myöhemmin, yleensä pitkässä mutkaiseksi, että sä et voi avata kaasun jalkaisin. Pirun pitkin on sitten laitetaan jolokka. Sitten vasen, eri, yli. Mm-hmm. Sun ei tarvitse näistä merkeistä välittää, mutta vasen, eri, yli. Tässä on niinku lyhyt, oikein helppo. Sitten tässä on 20. Sitten tässä on vasen. Siis oikeesti hyvä. Mä oon innoissani, mutta Jätäks se jatko siinä, jos mutta tie menee näin? Oota. Tää? Käytäks se siinä kings? Mitä? Ei, mutta jos se joudut ajaksi, näin. Et sitä ei voi ajaa suoraan. Mutta mä näen sen. Niin, sen minkä on. Ne on mutkia, mutta sä näet sen läpi. Hyvin se menee. Niin mä käytän siinä. Mä se pitkään pyöree vähän tukkuun. Silta oikein jouhee, jatkuu oikein eri tukkuun, neljä ja vateri miinuskirraa. Jossain vaiheessa musta tuntui, että mä oon vähän pihalla. Mutta sit me lähdettiin tekemään sitä nuottia ja se oli oikeasti tosi mielenkiintoista. Niin kun mä tykkäsin siitä, vaikka aluksi musta tuntui, että se on tosi vaikeeta ja niin kun pitää koko ajan vaan niin kun sanoa, ajaa eteenpäin ja sanoa, että mikä mutka ja mikä etäisyys. Ja en mä oo ikinä edes ajatellut niin kun mitään etäisyyksiä missään, kun mä ajan. Niin kun se oli outoa. Mut joo, me käytiin tekee mun ensimmäiset nuotit. Ne näyttää tältä. Mä en itse
osais lukea tätä. Mut munhan ei tarvi, koska Reeta on kartturi. Eli tää on nyt sitä, mitä mä oon selittänyt. Ja sit siitä on tehty nuotti. Tää on mun mielestä tosi hämmentävää. Mä oon ajanut sitä tietää ja selittänyt, millainen se mun mielestä on. Ja sit tää on tehty siitä. Niinku, what? Joo. Mut sit me jopa kokeiltiin tätä. Et mulle luettiin tätä ja mä ajoin vähän reippaammin. Ja se oli oikeesti ihan hieno tunne niinku ajaa pimeällä jonkun nypyn yli. Niinku, et ei oikeesti nähnyt mitään, mitä siellä on. Ja sit vaan luotti siihen, mitä se toinen sanoi. Mikä oli ehkä sinänsä jälkeenpäin ajateltuna pelottavaa, että sehän sanoi näitä asioita, mitä mä olin sanonut. Joten se olisi voinut mennä niinku vähän pieleenkin. Mutta se ei mennyt, se meni hyvin, se oli kivaa. Mut joo, nyt tosiaan mä aion yrittää opetella kovasti tätä nuottiasiaa ja sitten mä näen sen auton ensi viikon torstaina. Mä toivottavasti saan ajaa sillä yhden kerran ennen tätä rallia. Tällä hetkellä mun kosketus siihen autoon on se, että mä oon nähnyt siitä kaksi kuvaa. Toisessa kuvassa se on ojassa ja toisessa kuvassa se on katollaan, joten ihan sillai vahvalta pohjalta mennään. Vähän jännittää, mutta enemmän mä oon vaan niinku innoissani. Ja multa on kysytty, että mikä mun tavoite nyt on tähän mun ekaan ralliin. Siis mun tavoitehan mennä sinne pitää hauskaa Reetan kanssa ja se, että me nauretaan mahdollisimman paljon. Ja jos me vielä päästään ehjällä autolla maaliin, niin se on iso plussa. Mä aavistuksen verran kyllä epäilen sitä, mutta mä toivon, että me päästään ja mä toivon, että meillä on älyttömän hauskaa. Ja musta on tosi mielenkiintoista lähteä tutustumaan niinku ralliin, koska mä en oikeesti, niin kuin, vaikka mä oon sillain moottoriurheilija intohimoinen, niin mä oon kiinnostunut oikeesti vaan siitä, mitä mä itse niin kuin ajan ja itse teen, koska mun älykkyysosamäärä ei riitä kaikkeen, ehkä en mä tiedä, mutta mä en oikeesti edes seurannut hirveästi rallia, joten niin kuin, ihan super mielenkiintoista. Mä toivon, että ne rallihörhöt ottaa tällaisen peränheittäjän niin kuin armollisesti vastaan. Ja mä ehdottomasti tuun tekemään video sit sieltä Joensuun itärallista. Eli joo, mä teen rallidebyyttini Joensuun SM-rallissa ja suoraan tämmöisessä nuotitushommassa täysin vieraalla autolla, joka vetää väärästä päästä.